Mattelin 6 tuuman Ghostbusters-hahmosarja sai uuden lisäyksen joulukuussa 2009 Winston Zeddemoren muodossa. Kyseessä oleva hahmo on sarjan 3. julkaistu hahmo. Ja lisäksi kyseinen hahmo on kokonaisuudessaan myös 3. Ghostbusters-ryhmän jäsen. Ja kuvassa näette hahmon Ghostbusters-pakkauksessa, joka on standardi muotoinen pakkaus näille tämän hahmosarjan hahmoille. Ja sitten vilkaistaan vähän lähemmin pakkausta. Eli että sieltä löytyy nimi. Sitten mennään alemmas. Siellä näkyy Terror Dogit nurkissa. Sekä hengitysreijät, että hahmo saa happea. Sitten siellä on hahmo. Tuolla taustalla on tuollainen hieno kuva, josta hiukan myöhemmin lisää. Ja tietysti hahmosarjan nimi, eli Ghostbusters. Ja sitten tietysti itse Ghostbusters-logo. Näin. Sitten käännetään pakkaus. Ja pakkauksen takaosa, kuten varmaan siitä näettekin, muistuttaa tuollaista sotkuista työpöytää. Näillä kaikilla tämän hahmosarjan pakkauksilla tai pakkausten takaosat muistuttavat, tai ainakin tähän mennessä ovat muistuttaneet tuollaista . Sitten katsotaan vähän tarkemmin, mitä sieltä löytyy, eli tuttu tunnuslause sekä logo ja taas se hahmosarjan nimi. Ja sitten on nämä Winstonin elämänkerrallinen osuus tai tällaisia henkilöstökansion muotoon tehtyjä asioita kyseisestä hahmosta. Siellä on nimi ja sitten on ammattia ja statusta Ghostbusters-ryhmässä ja saavutuksia. Ja sitten on elokuvalla innaus ja tapoja ja harrastuksia sekä muita juttuja. Katsotaan vähän tarkemmin oikea puoli. Ruuduilla ne nyt vasen puoli, mutta pakkauksen oikea puoli. Ja sitten ruudun oikea puoli ja pakkauksen vasen puoli. Riippuen tietysti kuvakulmasta, että kumpi puoli on kyseessä. Ja sitten on jo julkaistut hahmot tässä sarjassa. Pakollisia laillisuuslausekkeita. Ja sitten on tieto, että mistä hahmosarja on löydettävissä. Ilkka Matty Collectorista. Siinä oli oikeastaan pakkaus. Sitä tuskin tarvitsee sen syvällisemmin mennä. Mutta nyt aloitamme erään tempun, joka on aika lailla peruuttamaton toimenpide. Eli avaamme pakkauksen. Veitsi käteen. Ja ei kun leikkaamaan.
Elikäs siinä on nyt Winston poistettuna pakkauksestaan ja laitetaan hahmo vielä toistaiseksi vähän syrjään. Siihen palaamme kohta. Mutta ensin katsotaan pakkausmateriaaleja pakkauksestaan poistettuna. Eli Terror Dogit. Kaksi tällaista. Sitten tämä pohjaosa. Logo irroitettuna. Ja pakkauksen pohjalla oli tällainen, eli mainos uudesta Ghostbusters-pelistä, joka on tehty elokuvan 25-vuotisjuhlan kunniaksi, julkaistiin. Ja sitten mainos Ghostbusters 1 Blu-ray-julkaisusta.